nyt löytyi keskeltä metsää tämmönen totaalisen rauhallinen, joutui vähän tarpoa metsässä, että pääsi tänne. Järvi, Lampi, kartan mukaan nimi on Pitkäjärvi. Tätä paikalliset suositteli. Tämä on ainakin yksi äijä, joka kertoi, kuinka kiva on harppuun alla ampua haukea silmien väliin. Mutta nyt täällä ollaan. Voimalinjat menee tosta. Näyttää aika tämmöiseltä kuollut pohjaiselta mutapaskalta. Voisin kutsua tätä vaikka nimellä Kikkelholm. Seuraavaksi voisi ottaa taas räbylät jalkaa ja lähteä kameran kanssa katsoa, että mitä sieltä veden alta löytyy. Ainakin täällä on helvetti paarma. Nyt vittu, nyt pitää siirtyä tappohommiin.